Terve, terve. Mä oon ForceGamer94. Tänään mä ajattelin tehdä suomenkielisen deck-profiilin mun Blackwing-pakasta. Joten pidemmittä puheitta lähdetään deck-profiiliin sitten. Eli siis 3 shuraa. Tällainen hakija pystyy tuhoa hirviön, niin hakee shertää pakasta, kutsuu kentälle yhden alle 1500 hyökkäyspisteen Blackwingin. Kolme booraa. Tekee piercing damagea ja sitten sen pystyy special summonittaa, kun on Blackwing kentällä, joten esimerkiksi kutsu shura, special summonita boora, rank 4. Eli 3 kaluttia. Yksi parhaista Blackwing-korteista. Se melkein kuin Honesti antaa damageista pistä 1400 hyökkäyspistettä Blackwingille. Sun pitää pelata 3 näin. Sitten 2 Rockhold. 3 on liikaa, 2 on hyvä määrä. Eikä muu. Ja 2 Blizzardia. Yleensä Blizzardilla saadaan 5 ja 6 levoiset synkrot aikaan. Sitten yhtä Galee, koska se on vaan yhdessä, muuten tietenkin pelattaisiin enemmän. Yhtä Zephyrosta, todella hyvä kortti. Mä pelaan yhtä Kochia, mutta koska mulla ei tällä hetkellä ole tätä korttia, niin mä pelaan nyt proxy-versiota. Mutta tämän pitää olla 4-levoinen tuneri. Jos se special summonitetaan, sitä ei pysty käyttämään synchromateriaaliin. Yksi Dark Armed, koska kaikki on darkkeja. Sitten pari hand trappia, Maxi ja Veileri. Siinä on siis hirviöt. Sitten mennään spellkortteihin. Pakan paras spellkortti. Black Whirlwindi. Bännilistan ansiosta. Sä voit pelata nyt 3 Whirlwindia. Joten sitten myös pelataan 3 Whirlwindia. Kolme dualityä. Yritetään searchaa Whirlwindeja ja muita kortteja. 1 Allura. Sitten Night Beam. Tämän tilalla voisi tietenkin pelata myös yhtä Mystical Space Typhoonia, mutta tykkään enemmän Night Beamista. Ja sitten 1 Book of Moon. Siinä oli spellkortit. Sitten vielä trap-kortteja. 3 Icarus-ätäkkiä. Todella hyvä trap-kortti. Todella hyvä. Kahta Fiendish Chainia. Ja 2 Dimensional Prisonia. Sitten yhtä Mirror Forcea, Safe Zonea, Compulsoria, Bottomlessia, Torrentiali ja Solemnwarnin. Eli siinä oli siis main dekki. Sitten mennään vielä extra dekkiin. Eli ensin level 8 synkroja, Stardust, Crimson Blader, Scrap Dragon, Rope Ruler Archfiend ja Void Augur Dragon. Crimson Blader on tosi hyvä tässä formaatissa. Tosi hyvä esimerkiksi Dragoneita vastaan.
Sitten level 7, Black Rose ja Armor Master. Level 6, Armored Wing ja HTS Psymetti. Ja vielä lopuksi level 5, Katastori. Eli siinä oli siis synkrohirviöt. Sitten mennään vielä Xyt-hirviöihin. Eli rank 4, Level Chain, Maestroke, Velleri, Master Key Beetle ja Cowboy. Joten siinä oli 15 korttia. Toivottavasti tykkäsit tästä Suomi-versiosta. Joten muistatkaa sitten, että kommentoikaa, jos on jotain sanottavaa. Ja eikä siinä muuta sitten. Moro!